Morjesta taas. Tänään olisi vähän sellaisia kaiken maailman pikkuaskareita tiedossa ja tässä on nyt sitten yksi niistä. Eli tälle täytyisi tehdä jotain. Tää on niinku lukko tolle aisajarrulle, että kun lähtee peruuttaan, ettei toi jarrumme päälle, niin säästää kytkintä aika paljon. Mutta tässä on semmonen ongelma, että tää vetopää kun kääntyy, se pyörii tälleen näin, niin tää ei pysy täällä tarpeeksi hyvin. Senhän on tarkoitus sieltä automaattisesti itsestään sitten tulla pois joka tapauksessa, kun lähtee eteenpäin. Mutta tää tekee nyt sitä, että tää luiskahtaa tästä yläpuolelta pois ja sit se törmää tänne kahvaan ja eilen kävi nyt sitten silleen, että oli toi johto tuo välissä justiinsa, niin se meni sitten basaks. Eli sekin täytyy korjata. Tälle me tehdään nyt semmonen juttu, että mä teen tähän pienen lipareen tähän päälle. Hitsaan sen siihen, että se ei pääse siitä luiskahtaan sitten tänne ylöspäin. Josko se pysyisi siellä sitten vähän paremmin. Tässä mulla on tommoista sopivan paksua peltiä. Toi on varmaan jotain, josko toi 5 mm tavaraa, niin siitä semmonen pieni lärpäke. Jotenkin näin se sitten tulisi. Siinä on pirun kuuma, ei sitä oikein paljaan käsin kärsit pitää. Koitetaan tuolla meitin lankakoneella, että saataisko me se juotettua kiinni. Lankaa vähän lisää. Eikä se sen kummempaa tarvinnut, se ei ainakaan ihan helposti pääse sieltä pois. Katsotaan kuinka se toimii. Sitten korjataan tää johto. Siitä taitaa olla vain yksi johto onneksi poikki. Pätkä täytyy laittaa väliin. Muistetaanko me laittaa kutista sinne väliin ennen kuin me juotetaan molemmat pätkiin. Koitetaan vähän ohkaisempaa johtoa siihen. Vähän paksua kyllä. Tässä varmaan ostaa niitä semmosia
Tiedän, mitähän ne on nimeltään semmoset, jotka vaan kuumailmapuhaltimella kutistetaan paikalle ja niissä on tina sisässä. Niin se on niinku kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Se kutistaa ja juottaa sen samalla kerralla. Niin vähän reippaasti näköjään tota tinaa. Niin sitä kuumailmapuhallinta tarvii. Nonni. Siinähän se on. Ja nyt jos jollain kulla on joku hyvä tyyli, millä tämmösen korjauksen suojata, niin otan ihan ilolla vastaan. Mä en tosta erkasta oikein välitä, mutta se nyt ei oikein ole muuta vaihtoehtoa mulla tähän väliin. Ei nyt ollut ihan saman mittaiset sitten. No. Eiköhän se siinä kestänyt sitten taas. Ei siitä mikään nätti tullut, mutta on se nyt ehjä. Sitten voitais mennä tekemään kuorma päälle. Siihen menee nyt 4 sekapuuta ja 4 koivua. Että mä teen varmaan silleen, että mä laitan ne koivut tänne taakse ja sitten 3 sekapuuta tohon etulossiin ja sitten yhden tonne lavalle, niin ei sit rämähdä taas niin lujaa toi lava alas, kun en oo vieläkäs saanut sitä kuristusventtiiliä aikaiseksi siihen kipinletkuun. Ja niin, nyt on sirkkelilläkin sitten kunnon peti. Eipä tarvi enää ensi talvena alkaa sitä passailemaan ja hieroa niin kuin aikaisemmin. Ja siihen nyt kelpaa palaksinkin tulla sitten. Siihen voi sitten katoksenkin tehdä päälle jossain vaiheessa, kunhan vaan on aikaa.
Vaan harmaan peiton alla on koivuja. No on tossa keltaisenkin alla, mutta otetaan tuolta reunasta. Ja tuolla on sit meitin sekapuut. Puukauppa vilkastuu huomattavasti, että kesä ja heinäkuu oli kyllä ihan kuollutta, että ei kyllä mennyt oikeastaan ollenkaan puita. Mutta kai se oli ne kovat helteet, mitkä teki sen sitten, että ei ihmiset paljoakaan lämmitellyt eikä saunoja sitten, että oli sen verran paljon lämmintä. No. Kyllä se tästä varmaan vielä syksyä kohti niin vilkastuu entisestään, että ainakin tahti on ollut semmonen aika lailla kiihtyvä koko ajan. Hyvä niin. Tuli tämmönenkin ostettua, niin katsotaan osaanko mä tätä käyttää. Noin.
Kuulemma täällä tulee. Lokuun puoliväliin. Hellettä vaan pukkaa. No siinä olisi nyt kärrykuorma tehtynä, että sitten vie se yksi sekapuusäkki tonne auton lavalle. Sit voitais vaihteeksi levitellä vähän soraa. Täällä on nyt jokunen kuorma taas tullut. Niin pääsee sitten kippaileen taas lisää. Noin mun rätit vaan lentänyt tuolta hemmettiin tuolta alhaalta. Täytyy ne käydä korjaa.
siinähän ne olisi taas sitten levällään. Ja tää pikkuhiljaa alkaa olemaan voiton puolella, mutta vielä saa tuoda. Vielä saa tuoda. Me jätettiin kaikista kivoin homma viimetteeksi, eli nurmikolle. Täältä meitin Ferrari löytyy tallista. Joo, se olisi nurtsit leikattu siinä. Mä lähden viemään tätä kuormaani tuonne Tampereen suuntaan. Tää nyt oli tämmönen puuhavideo sitten tällä kertaa. Niin katsotaan sitten mitä tuleman pitää. Ottakaahan kanava tilaukseen. Ette missaa sitten meikäläisen seuraavia videoita. Mutta ei mulla tässä nyt muuta, niin seuraavaan kertaan. Se on moro.